Morjens vaan kaikille, ketkä on taas uuden videon pariin eksynyt, ja pahoittelut jos toi tuuli jotenkin kuuluu, koska mulla on viime aikoina ollut toi karvatupsu tossa aika huonosti, mutta joo, hei, tauko on pidetty ja taisi olla ajokamat päällä ja vetämässä ja täällä on muutakin ajamassa, onneksi ei tarvi yksin ajaa, niin joo, mä tulin tänään tosiaan Nummen motocross-radalle, muistaakseni Nummen nykyinen entinen Ohkola, tai en mä tiedä onko tää vieläkin Ohkola, mikä tän virallinen nimi on, mutta tosiaan tässä ajamassa ja on mä viikonloppuna ja kävin pari kertaa ja lauantaina olin täällä samassa paikkaa sunnuntain Orimattilassa ja nyt taas tiistaina täällä, että on tässä ruvettu ajamaan ja ai juku, on niin makeeta. Tänne kun pääs ajaa silloin lauantaina, tuntui vähän pahalta. Tuntui jotenkin, että ei vitsi, että siis mulla jotenkin sellainen lyhytkin ajotauko tekee tosi vaikeaksi sen ajamisen. Tai niinku, että tuntuu saman tien se ajotauko. Ja no sit se alkoi loppukohde jo niin menee aika rennosti, mutta sit kun pääs sunnuntaina Orimattilaan, niin vitsi se oli makea. Sinne jotenkin sai sen saman vauhdin, mikä on ollutkin. Niin vitsi kun niihin pehmeisiin vallimutkiin pääsi nojaamaan, niin siis niin makea tunne. Tietää taas miksi tätä harrastaa. Tää on vaan niin mahtava laji. Ja joo. Nyt ajattelin tässä vähän ajaa. Mä enemmänkin haen taas vaan ajotuntumaa, et en mä oikein vedä mitään ihmeellisiä settejä. Ajan vaan vähän ja sit taas myöhemmin ruvetaan vetää tiukempia settejä sun muita. Ja vähän pidempiä kyllä silleen koitan ajaa, ettei mitään kierrosta kahtaa, että kyllä sentään niinku useampia kierroksia, että niinku tulee taas palautua se ajokunto vähän, koska niin kuin mä sanoin, musta tuntuu, että se hävii, vaikka sen ei pitäisi hävitä. Tuntuu pahalle aina heti sen jälkeen ja kädetkin menee jumiin ja ennen toukokuun ajan mulla ei ollut mitään ongelmaa käsien puutumisen kanssa. Nyt se on taas vähän tullut vaivaamaan, mut joo. Tänään mä kans testailen. Mä ostin itselleni GoPro noi valjaat, että mä saan sen kameran ja mä koitan saada siihen vähän eri kulmia testailla. Et mä saisin sitten kisoissakin otettua teille pätkiltä videoa, niin se voisi varmaan montaa kiinnostaa. Mut katsotaan mitä saadaan tehtyä ja katsotaan miten se nyt onnistuu. Joo, ei mitään. Mä jatkan ajamista ja katsotaan mitä tapahtuu. Mä en tiedä. Mä meinasin vaan, että täytyy ottaa nyt kamerakin mukaan radalle, kerta tässä on ruvettu taas ajamaan. Näitä on mukava tehdäkin. Ja hei, teitä tulee tosi moni nykyään radalla aina moikkaa mua ja tulee sanoa videoista jotain, että on hyviä. Niin hei, saa tulla aina moikkaamaan. Musta on ilo kuulla kaikki palaute mun videoista, mitä vaan on, niin saa tulla aina moikkaamaan.
Älkää ihmetelkää, mä kuvaan sen takia mä oon erittäin sotkuisessa autossa, koska liikaa ihmisiä. Mä en oo vielä niin hyvä vlogaaja. Mä pystyn ihan rennosti puhumaan tuolla niinku keskellä varikkoa. Olis hienompaa, olis ehkä mukavempaa, mutta liikaa miettii, pitää muut miettiä, kun mä oon kamera kädessä pitkällä vaan tuolla, mutta eihän sillä mitään väliä. Mutta joo, erittäin kiva ajaa. Mä tykkään tosi paljon, tuntuu, että menee tosi hyvin nyt. Siis menee rennosti, jaksaa ajaa, vaikka näin kuuma, niin yllättävän hyvin siis. Tai just niin kuin mä sanoin siinä ekas, että niin tuntuu, että mä pidän edes pienen tauon, niin mulla hävii ajokunto ihan kokonaan ja tuntuu tosi vaikealta. Ja niistä siihen nähden niin kuin, nyt jo tuntuu taas niin helpolta ja rennolta, että ei se mitään tehnyt se tauko. Niin kuin. Aina vaan jotenkin miettinyt, että ei voi pitää taukoa. Nyt hävii tatsi, mutta tuntuu ainakin tällä hetkellä, että tuon rossiaimiseen takaisin. Ja ehkä jopa tuntuu, että vähän lisää tullut sellaista itseluottoa tohon jotenkin. Että nyt uskaltaa niin kuin vetää moneen kohtaan. Pari kertaa lähti takapääkin vähän irti silleen, että tuntuu, että nytkö se, tai tulee hyppyrit vähän poikittain, kun se lähtikin nokalta vähän silleen sivuttain, niin tuntuu, että nyt tulee hazardisti alas, mutta ei enää. Joo, katsotaan, mä ainakin vielä yhden setin tossa vedän ja koitetaan katsoa, että mä koitan laittaa nyt tuohon GoProhon vähän jotain eri kulmaa, että katsotaan miten onnistuu, mä en tiedä miten se edelleen onnistuu. Voi olla, että se oli ihan hyvä, täytyy katsoa tosta GoProlta. Joo, en mä oikein tiedä mitä höpi, siis nyt tulee pitkä ajotauko, joten reenataan. Mä koitan laittaa teille jotain mutkavinkkivideoita, kivikkosuoria, jotain vinkkivideoitakin tehdään. Ja sitten tulee kans se yksi erittäin mielenkiintoinen video kautta mahdollisesti videosarja. Katsotaan miten se lähtee rullaamaan. Koitetaan nyt saada se setvittyä, mutta se tulee vasta tossa niin kuin loppukesää kautta syksysti tulos, mutta mä uskon, tai mä toivon, että mä saan siitä tarpeeksi siistin. Idea hyvä, mutta koitetaan saada vielä siitä niin kuin ihan kuvauksellisestikin hyvä. Joo, nyt mä en enää tiedä mitä mä höpisen vaan niitä näitä, joten mä hyppään vielä radalle. Katsotaan loppufiiliksiä sen jälkeen. Dodi, eli se olisi ajot saatu ajettua ja ai että, siis tällä hetkellä fiilis ihan mielettömän hyvä. Siis mä vaan nautin tuossa lopussa niinku koko ajan ihan älyttömästi. Mä olin pelkkää hymyä siellä kypärän sisällä kun mä ajoin. Siis tuntuu, että mä pystyin ajaa ihan älyttömän kovaa. Oho.
mä jaksoin ajaa ihan niinku koko ajan sellaisen 20 minuuttisen setinkin, niin kun mä jaksoin vetää koko ajan, ihan tuntuu, että mä vedän limitillä ja kädet ei enää puhtunut, ei ollut mitään ongelmia. Siis kaikki vaan, tiettäkö, loksahti kohdalle ja tuntuu, että meni ihan älyttömän hyvin. Niin, en mä tiedä. En mä osaa noihin rossareihin itteeni verrata, ketä tuolla oli ajamassa. Kun en mä yhtään niinku tiedä, että mitä vauhtia nää ajaa rossia vaikka tai muuta, niin sitä on vaikea verrata itseään kehenkään, että miten se nyt oikeesti meni, mut siis fiilis on hyvä. Kyllä mä uskon, että se meni oikeesti hyvin. Mä sain ne kaikki kurvit alkoi tulee lopuksi sellaiseksi ihan täydelliseksi vallimutkaksi mulle ja ai että, se oli vaan makeeta. Mut joo, katsotaan millainen video tästä nyt tuli, että mä en tiedä, mä en jaksanut ihan hirveästi mitään kuvituskuvaa ottaa ja älyttömiä tai tällaista niinku sivusta päin muulta. Että tää oli nyt enemmän tällainen höpinää. Sit mä testasin vähän GoPron mikä tää nyt on. Nyt mä ostin sen liivin, että saa sieltä kisoista, niin sitä vaan testailin ja katsotaan. Mä luulin, että mulla oli sellaiset jatkopalat mukana, mutta ei mulla ollutkaan, joten täytyy etsiä ne ja kokeilla vielä vähän parempaa setupia, että silleen, että kun mä seison, niin se näkyisi kans pitkälle eteenpäin, mutta koitetaan hommata seuraava video. Juhannuksen ei varmaan tule mitään videota, tai tää tulee luultavasti teille juhannuksena. Ja sitten katsotaan juhannuksen jälkeen taas ajamaan johonkin ja ai että, mä lupaan ottaa teidät mukaan. Mut hei, erittäin kiva päivä mulla, mä oon pelkkää hymyä. Kaikille erittäin hyvää Jussia, jos tää nyt tuli ennen juhannusta, jos mä oon laiska ei tullut, mut joo, hei. Mä oon iloinen, olkaa tekin erittäin mukavaa viikonloppua kaikille. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Täällä on hiki. Moro!